Jumalan rauhaa. Tuo laulu, minkä kuoro lauloi, mielestäni on erästä kauneimpia kutsulauluja, mitä minä olen saanut kuulla. Se on aika vanha suomalainen laulu, mutta se on alati yhtä kaunis ja puhutteleva. Jotakin erikoista on siinä, kun ajattelee, että kuningas, joka kulkee tiellä ja odottaa kuninkaallista kunnioitusta, tämä kuningas itse toisaalta seisoo sydämen ovella ja kolkuttaa ja pyrkii sisälle. Hän on kiinnostunut sinusta, ystävyydestäsi, rakkaudestasi, myöskin sinun menestymisestäsi, mutta ihan sinusta itsestäsi. Hän, joka on taivaan Herra, kirkkauden valtias. Toivon sydämestäni, että tämä sana, joka tänä iltana on vuorossa, ensimmäisen Timoteuskirjeen 3. luku, voisi olla sana, joka saisi olla herättävä, vaikka se onkin tällaista opetuksen sanaa. Oikeastaan tämän 3. luvun eräänlainen vihje ja otsikko löytyy sieltä jakeesta 15, kun Paavali sanoi, että minä kirjoitan tämän sinulle, että tietäisit, miten tulee olla Jumalan huoneessa, Jumalan seurakunnassa. Kysymys on tänä iltana siitä, mikä ja millainen on Jumalan seurakunta. Nimenomaan siitä, miten Jumalan seurakuntaa johdetaan ja hoidetaan. Moni ihminen ajattelee, että kun minä vain kuulun seurakuntaan, niin minä menen siinä joukon jatkona. Toisten mukana menen perille. Näin ei ole. Näin ei ole. Ei ole ensiksikään ihan sama, minkälaiseen seurakuntaan sitä kuuluu. On seurakuntia, joissa on kylmä. On seurakuntia, jotka Jumalan henki on hyljännyt. On myöskin seurakuntia, joissa Jumalan henki väkevästi vaikuttaa. On seurakuntia, joita johdetaan Jumalan tahdon mukaan. Mutta sen voin vakuuttaa heti alkuun. Minä en tunne yhtään täysin Jumalan sanan mukaista seurakuntaa, olen vielä sellaista tavannut. Ne ovat kaikki epätäydellisiä, niin kuin on seurakuntien jäsenetkin. Mutta silti meidän tulee etsiä sellainen seurakunta, jonka me koemme saaneemme Herralta kodiksemme, ja asettua siihen uskollisesti. Niin kuin lapsi tulee kotiinsa jäädäkseen, siinä on turvallisuus. Hän voi tietää heti alkuun, että joku toinen paikka voi näyttää välillä houkuttelevammalta, mutta ei se ole yhtään sen kummallisimmista jäsenistä koostuva kuin tämäkään. Mutta tärkeintä, olipa seurakunta mikä tahansa, tärkeintä on sittenkin sinun oma suhteesi Herraan. Seurakunta voi myötä vaikuttaa niin, että se menee huonommaksi se suhde. Ja seurakunta voi myötä vaikuttaa, että se suhde tulee paremmaksi Herraan päin. Mutta sinun pelastuksesi ei ratkea seurakunnan jäsenyyden tähden, vaan sen tähden, onko sulla yhteys Herraan Jeesukseen, Kristukseen itseensä. Tämä on lopullinen ratkaisu. Ja siinä merkityksessä Jumalan valtakunnan rajaa, Jumalan omat, ne löytyvät sillä tavalla, että rajat kulkevat joskus keskeltä seurakuntien. Ja valitettavasti usein kulkevat kokonaan joidenkin seurakuntien ohitse. Jumala tuntee omansa. Tämän tähden meidän ei tarvitse tuomita toinen toisiamme. Eikä meidän tarvitse sanoa, että liity meihin, olet matkalla taivaaseen, jos tuonne liityt, olet matkalla helvettiin. Se on yksinkertaistamista, joka varmaan menee vikaan. Ja kun sinä etsit hengellistä kotia ja istut jossakin sanan kuulossa, kysy Herralta, onko tämä minun kotini? Ja kyllä hän ilmoittaa. Aivan varmasti hän ilmoittaa. Ja seuraa sitä, mitä Herra sanoo. Minusta ei ole ollenkaan hyvä se, jos ihmistä viedään, jos sanoisin noin kuin leikillisesti, niin kuin kuoriämpäriä. Milloin mihinkäkin seurakunta ja ryhmä ollaan kiikuttavassa, täällä on parempaa ja tuolla on parempaa. Antaa sen itsensä löytää paikkansa. Ja kun hän löytää paikkansa itse,
siinä hänen on hyvä olla. Toisaalta voimme sanoa, sitä varten seurakunnassa on paimenia ja vanhimpia ja seurakuntapalvelijoita, että he luovat siihen sitä kodin lämpöä, niin kuin kodissa isä ja äiti, ne luovat siihen sitä lämpöä, jonka puitteissa siellä voidaan viihtyä. Silloin, jos siellä, sanoisiko kodissakin, joku vanhempi veli tai sisko määräilee, niin siellä on pian kapina ja siellä on pian veriset vaatteet, noin leikillisesti sanottuna. Mutta jos siellä on isä ja äiti pitämässä auktoriteettia, niin ne lapset sitten myöskin pysyvät sovussa keskenään. Kun meidän tytölle ja pojalle pakkas tulemaan riitaa välillä ja toinen rupesi toistansa kurittamaan, minä sanoin, että kuule, ei tarvitse tätä teidän huolehtia. Kyllä minä kuritan, jos jompikumpi tarvitsee. Tulkaa minun puheilleni, teidän ei tarvitse toisianne kurittaa. Näin on myöskin Jumalan valtakunnassa. Kyllä Herra kurittaa. Luemme tämän kolmannen luvun. Paavali viljelee tuota sanaa varma. Miten hyvä on sana varma, kun se todella merkitsee sitä, mitä se sanoo. Asia on sen arvoinen. Varma on tämä sana. Jos joku pyrkii seurakunnan kaitsijan virkaan, niin hän haluaa jaloon toimeen. Niin tulee siis seurakunnan kaitsijan olla nuhteeton yhden vaimon mies. Raitis, maltillinen, säädyllinen, vieraanvarainen, taitava opettamaan. Ei juomari, ei tappelija, vaan lempeä. Ei riitaisa, ei rahan ahne, vaan sellainen, joka oman kotinsa hyvin hallitsee ja kaikella kunniallisuudella pitää lapsensa kuuliaisina. Sillä jos joku ei osaa hallita omaa kotiansa, kuinka hän voi pitää huolta Jumalan seurakunnasta? Älköön hän olko äsken kääntynyt, ettei hän paisuisi, joutuisi paholaisen tuomion alaiseksi. Ja hänellä tulee myös olla hyvä todistus ulkopuolella olevilta, ettei hän joutuisi häväistyksen alaiseksi, eikä paholaisen paulaan. Niin myös seurakuntapalvelijain tulee olla arvokkaita, ei kaksikielisiä, ei paljon viinin nauttijoita, ei häpeällisen voiton pyytäjiä, vaan sellaisia, jotka pitävät uskon salaisuuden puhtaassa omassa tunnossa. Mutta heitäkin koeteltakoon ensin, sitten palvelkoot, jos ovat nuhteettomat. Samoin tulee vaimojen olla arvokkaita, ei panettelijoita, vaan raittiita, uskollisia kaikessa. Seurakuntapalvelija olkoon yhden vaimon mies, lapsensa ja kotinsa hyvin hallitseva, sillä ne, jotka ovat hyvin palvelleet, saavuttavat itselleen kunnioitettavan aseman ja suuren pelottomuuden uskossa Kristuksessa Jeesuksessa. Vaikka toivon pian pääsemäni sinun tykösi, kirjoitan sinulle tämän, että jos viivyn tietäisit, miten tulee olla Jumalan huoneessa, joka on elävän Jumalan seurakunta, totuuden pylväs ja perustus. Ja tunnetusti suuri on jumalisuuden salaisuus. Hän, joka on ilmestynyt lihassa, vanhurskautunut hengessä, näyttäytynyt enkeleille, saarnattu pakanain keskuudessa, uskottu maailmassa, otettu ylös kirkkauteen. On aivan varma, jos pyrkii seurakunnan kaitsijan virkaan, niin pyrkii jaloon toimeen. Ja Herra mielellään ottaa meitä tällaiseen jaloon toimeen. Tämä kaitsija-sana tässä tarkoittaa oikeastaan suomeksi piispa, episkopos, päälle katsoja. Mutta kun katselemme tarkemmin tätä sanaa muissa Raamatun yhteyksissä myöskin, niin huomaamme, että se sana tulee hyvin lähelle kuin suomalainen sana paimen, jota kreikan kielessä hyvin läheltä vastaa sana poimeen. Sieltä kai se meidän paimen sana on tullutkin kreikan kielestä, joka tarkoittaa myöskin samaa kuin latinalainen sana pastori. Paimen. Tämä kaitsijan virka on paimenen virka, ja sitähän kaitsija sana alkujaankin tarkoittaa aivan oikein. Ja se on oikein tähän käännetty kaitsija, ja olisi väärin kääntää se tähän piispa. Koska piispa-käsite on jotakin muuta kuin mitä tässä puhutaan. Vaikkakin se lähtee siitä kreikan kielestä sanasta liikkeelle, episkopos, siitähän se piispa tulee. Jos me avaamme tähän filippiläiskirjeen ensimmäisen luvun ja ensimmäisen jakeen, niin me huomaamme, miten tässä puhutellaan henkilöitä. Paavali ja Timoteus, Kristuksen Jeesuksen palvelijat. Kaikille pyhille Kristuksessa Jeesuksessa, jotka ovat Filippissä, sekä myös seurakunnan kaitsijoille ja seurakuntapalvelijoille. Näille kohdistettiin sanaa.
Ensiksikin näitä seurakunnan kaitsijoita oli useampia siinä yhdessä seurakunnassa. Näitä piispoja oli useampia. Jos me avaamme vielä apostolien tekojen luvun 20 ja luemme sieltä jakeen 17 ja myöskin jakeen 28, me näemme, että tämä sana kaitsijat Raamatun puitteissa yhdistyy myöskin sellaiseen sanaan kuin vanhimmat taikka presbyteerit. Mutta Miletosta hän lähetti sanan Efesoon ja kutsui tykönsä seurakunnan vanhimmat. Nämä olivat seurakunnan presbyteerit. Ja jae 28 sitten sanoo näin näille vanhimmille. Ottakaa siis itsestänne vaari ja kaikesta laumasta, jonka pyhä henki on teidät pannut kaitsijoiksi paimentamaan Herran seurakuntaa. Pannut teidät piispoiksi paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän omalla verellänsä on itselleen ansainnut. Mitä siis tarkoittaa, kun Raamattu puhuu pyrkimisestä seurakunnan kaitsijan virkaan? Tämä kaitsija on seurakunnan vanhimpia. Seurakunnan vanhimmisto, raamatullisen käsityksen mukaan, ovat seurakunnan pastorit. Seurakunnan vanhimmisto. Sellainen ajatus, että seurakunnassa on yksi pastori, yksi paimen. Vaikkapa sellainen niin kuin Kyrkoherde ruotsalaisittain, josta suomalainen kirkkoherra on tullut. Joka on hirmu käännös tuosta sanasta, Kyrkoherde, joka tarkoittaisi kirkon paimen. Mutta koko ajatus siitä, että siellä on yksi paimen, se on virheellinen. Se on inhimillinen. Se on inhimillisen organisaation tuotetta ja inhimillisen järjestelyhalun tuotetta. Sillä Jumalan seurakunnalla on vain yksi paimen, ja tämä yksi paimen on paimenten paimen Jeesus Kristus. Ja myöskin tällä seurakunnalla tässä paikassa, kun se kokoontuu, sillä on vain yksi varsinainen paimen, Jeesus Kristus. Hän on se ylipaimen. Ja sen tähden, koska hän on yksi, niin sen tähden periaatteessa seurakunnassa ei saisi olla muita tällä nimellä kulkevia. Vaan seurakunnassa pitää olla useita kaitsijoita, useita paimenia, eli alipaimenia. Jos siellä on yksi, jota pidetään pastorina nimenomaan tällä tavalla, niin hän erottuu ja helposti ihmisten mielessä hänet asetetaan Jeesuksen paikalle. Ja siitä tulee helposti yhden miehen hallitus koko Jumalan laumaan. Mutta Herra ei ole sellaista tarkoittanut, vaan Jumalan seurakunnan hallinta ja johto. Se on kollektiivinen. Se on ryhmähallintaa. Ja mitä se käytännössä sitten merkitsee? No se merkitsee sitä, että kukaan siinä ryhmässä ei sanele, mitä tehdään. Kukaan siinä ryhmässä ei sanele näistä seurakunnan vanhimmista, kaitsijoista, piispoista. Kukaan heistä ei sanele, mitä tehdään. Ei kenelläkään ole ääntä yli muitten. Vaan kaikki yhdessä kysyvät Herran Jeesuksen päätöstä. Ja toinen piirre, joka tulee tässä selvästi esille, on se, että tähän ei sisälly mitään demokratiaa, jossa enemmistö ratkaisee. Ja katsokaa, eihän Jeesuksen mielipide riipu vanhemmisto enemmistöstä, vai riippuuko? Onko Jeesuksen oltava samaa mieltä kuin seurakunnan enemmistö? Onko Jeesuksen oltava samaa mieltä kuin vanhemmiston enemmistö? Ei tietenkään. Hänellä on ihan oma mielipiteensä. Voi olla, että enemmistöllä on väärä mielipide ja vähemmistöllä on väärä mielipide. Ja niin pitäisi kaikkeen rukoilla niin kauan, kunnes se tietävät, mikä on Jeesuksen mielipide. Nyt alatte nähdä, miksi minä olen näytänyt vielä raamatullista seurakuntaa. Missä on seurakunta, jossa seurakunnan vanhimmisto näin johtaa todella Jumalan laumaa toimimaan oikealla tavalla, jossa he rukoilevat, kunnes heillä on yksimielisyys ratkaisuissa ja päätöksissä. Ja se yksimielisyys Herran mielen mukaan. Alkuseurakunnan käytäntö näkyy hyvin läpi sieltä paikasta, mitä joskus olen leikillisesti nimittänyt ensimmäiseksi kirkolliskokoukseksi. Kun siellä apostolien tekojen 15. luvussa kokoontuivat apostolit ja vanhimmat ja koko seurakunta tutkimaan, voidaanko Antiokiassa uskoon tulleet pakanat hyväksyä Jumalan seurakuntaan. Herra Jeesus oli heidät jo hyväksynyt, mutta Jerusalemin seurakunta päätti tarkistaa, että onko se hyväksyminen pätevä. Näinhän siinä kävi.
Ja niin he kokoontuvat sinne. Paavali tuli ja Pietari tuli ja Jaakob tuli ja kaikki veljet olivat koolla ja väiteltiin kiivaasti. Kuulkaa, ei se ole vaarallista, vaikka mielipiteiden vaihto on kiivasta. Jos on temperamenttisia, aggressiivisia henkilöitä, niin totta kai se mielipiteiden vaihto voi olla kiivasta. Pääasia, kun ei tehdä syntiä siinä kiivaillessa. Kyllä kantansa saa esittää niin vakuuttavasti kuin osaa. Ei sen tarvitse olla vielä mitään riitelemistä, kun esitetään vakuuttavasti ja lujasti ja selkeästi oma näkemys. Ja siellä käytiin kovaa keskustelua. Kunnes lopulta, loppujen lopuksi tultiin päätökseen. Ja se päätös saatiin tähän tapaan. Siellä sanottiin näin, Pyhä Henki ja me. Ketkä me? Apostolit, vanhimmat ja koko seurakunta. Olemme yksimielisesti nähneet hyväksi. Sen voi painaa oikein sydämeen. Siinä on, voisi sanoa, Jumalan seurakunnan toimintaohje. Pyhä Henki, ensiksi hän, ja sitten me, muu seurakunta. Apostolit, vanhimmat ja koko seurakunta. Miten yksimielisesti? He rukoilivat, he etsivät Herraa. Kyllä päätöksen kannattaa odottaa niin kauan, kunnes saavutetaan yksimielisyys. Siihen pitää pyrkiä. Raamattu sanoo näin. On kauhean yksinkertainen keino äänestää. Ja enemmistö voi jopa äänestää, että vähemmistö on väärässä, eikä vähemmistöllä ole edes äänivaltaa. Näinhän on äänestetty. Suomen parlamentissakin on äänestetty. Kun Ulla Järvilehto edusti Suomea siellä IPUn konferenssissa, kansainvälisen parlamenttien liiton kokouksissa ja puolusti Israelia, niin Suomessa sitten meidän eduskunnassa määrätyt enemmistöt päättivät, että tällä vähemmistöllä ei ole valtaa äänestää IPUn kokouksissa, koska se ei äänestä enemmistön mukaisesti. Ja niin tuli entistä merkittävämpi tästä eriävästä mielipiteestä, koska ei ollut äänestyksessä ilmaista, se piti erikseen merkitä pöytäkirjaan tarvittaessa. Siis, jos joku pyrkii seurakunnan kaitsijan virkaan, tässä ensimmäisen Timoteus-kirjeen 5. luvun 17. jakeessa sanotaan tällä tavalla. Vanhimpia, presbyteerejä, jotka seurakuntaa hyvin hoitavat, pidettäköön kahdenkertaisen kunnian ansainneina, varsinkin niitä, jotka sanassa ja opetuksessa työtä tekevät. Ja tämä sana, niin kuin tuo toinen jae sanoo, tarkoittaa, että presbyteerin ja kaitsijan tulee olla yhden vaimon mies. Nyt tässä samaisessa 5. luvussa 1. Timoteus-kirjettä puhutaan myöskin presbyteereistä 2. jakeessa. Nimittäin sanotaan vanhoja naisia, kun on kysymys nuhtelemisesta, niin nuhtele vanhoja naisia niin kuin äitejä, nuorempia niin kuin sisaria kaikessa puhtaudessa. Näitä vanhempia naisia nimitetään myöskin presbyteereiksi. Siis yleensä presbyteeri-sana tarkoittaa vanhempaa ihmistä. Mutta tässä sanan käytössä selvästi tulee näkyviin, että on erikseen vanhat miehet ja vanhat naiset, ja sitten on erikseen ne, jotka ovat seurakunnan vanhimpia. Ja näiden tulee olla sellaisia miehiä, joilla on elämässään vain yksi vaimo. Tämä on Raamatun opetus selkeästi. Mitä tämä tahtoo sanoa? Katsokaa, alkuseurakunnan aikana, silloin oli maailmassa paljon moniavioisuutta, niin kuin tänä päivänä on Afrikassa. Ja kun Afrikassa joku kyläpäällikkö tulee uskoon, hänellä saattaa olla 12 vaimoa. Mitä nyt sitten tehdään, kun vaimotkin ovat tulleet uskoon? Haluavat kaikki liittyä seurakuntaan. Pitäisikö nyt hänen lähettää 11 vaimoa sinne kadulle, jossa joutuisivat huonoille teille? Kadottaisivat koko kunniallisen asemansa ja pitää vain tämä yksi. Ei. Ei hänen välttämättä tarvitse sitä tehdä. Hän voi tuoda ne 12 vaimoansa mukaan siihen seurakuntaan. Ja hänellä on ne siellä. Hän voi tietysti pyrkiä siihen, että
Hän pyrkii säilyttämään vain sen verran vaimoja, kun on välttämätöntä esimerkiksi. Jos hän voi saattaa edät muualle, hän pyrkii näistä vapautumaan. Mutta jos hän ei voi sitä kunniallisesti tehdä, niin eikä hän kristittynä miehenä ala käyttäytyä häpeällisellä tavalla. Mutta nyt oli ilmeistä, kun alkuseurakunnassakin saattoi olla henkilöitä, joiden elämässä oli useampia vaimoja, niin näitä ei voitu valita tähän tehtävään. Koska se ei ollut Raamatun ihanteen mukaista, mutta saivat ne tulla silti seurakunnan jäseneksi, saivat ne silti toimia seurakunnan keskuudessa. Siihen nähdenhän tämä sana on tarpeellinen. Aivan samalla tavalla kuin täällä myöhemmin seurakuntapalvelijoiden kohdalla sanotaan, että hänen tulee olla yhden vaimon mies. Ja jos me tarttuisimmekin tuohon sanaan tässä samassa yhteydessä, kun täällä puhutaan seurakuntapalvelijasta, selvittäisimme tuota sanaa. Nimittäin alkutekstissä siinä on vain tuo sana, joka tarkoittaa diakooni. Ja diakooni-sana taas Raamatussa on hyvin laaja käyttöinen, aivan niin kuin Suomen sana palvelija. Että jopa roomalaiskirjassa sanotaan, että virkavaltakin, esivaltakin on Jumalan diakooni. Raamatun mukaisesti. Se on Jumalan palvelija. Se on asetettuna Jumalan käden alle. Siinä yhteiskunnassa, jota hän hallitsee, niin kuin kaikkia muutakin hallitsee. Nyt sanotaan seurakuntapalvelijasta, että hänen tulee olla myöskin yhden vaimon mies. Ja siinä välillä puhutaan vaimoista, joiden tulee olla arvokkaita. On aivan ilmeistä, että tämä viite vaimoihin tai naisiin tällä kohdalla tarkoittaa näiden seurakuntapalvelijain vaimoja. Ja nyt on mielenkiintoinen kohta täältä roomalaiskirjeen 16. luvussa. Kun täällä ensimmäisessä jakeessa sanotaan, minäpäs luen sen sisältä, roomalaiskirjeen 16 ja 1. Täällä sanotaan, minä suljen teidän suosionne sisaremme Foiben, joka on Kenkrean seurakunnan palvelija. Oliko hän nyt sitten tällainen seurakuntadiakooni, seurakuntapalvelija, niin kuin tässä tämä sana tarkoittaa? Ei hän ollut, ja tämä suomalainen käännöskin on osoittanut tämän eroavaisuuden. Täällä sanotaan, hän on Kenkrean seurakunnan palvelija. Millä tavalla hän seurakuntaa sitten palveli, emme osaa tässä sanoa. Hän saattoi olla seurakunnan järjestyksen, puhtauden valvoja ja ylläpitäjä. Hän saattoi palvella tällä alueella esimerkiksi. Hän palveli seurakuntaa. Hän saattoi olla jopa palkattu palvelemaan näin seurakuntaa. Mutta hän oli seurakunnan palvelija, kun taas täällä Timoteus-kirjeessä puhutaan seurakuntapalvelijasta. Ja mielestäni tässä Raamatun kääntäjät ovat osoittaneet aivan kuin selvyyttä tässä asiassa. Nämä diakoonit ja nämä kaitsijat, joista tässä puhutaan, ne edustavat sitä kahta perusryhmää, joka Jumalan seurakunnassa palveli alussa. Mitä olivat nämä kaksi perusryhmää? Ne ovat samankaltaiset ryhmät, kun löytyy apostolien tekojen 6. luvusta. Kun siellä jaettiin seurakunnalle erilaisiin tarpeisiin, kun oli paljon köyhiä, yhteistä varoista jaettiin heille ruokatarvikkeita. Ja siellä hellenisteissä syntyi nurinaa, että noiden hebrealaisten puolta pidetään. Sanokaamme, että oli vähän niin kuin kahden kielen taholta, oli suomenkielisiä ja ruotsinkielisiä siinä seurakunnassa. Ja nämä ruotsinkieliset olivat syyttämät, nuo suomenkieliset kahmii kaikki. Hyvin usein ne kielirajat aiheuttaa ongelmia. Ei se alkuseurakuntakaan täydellinen ollut. Mutta Jumalan armon avulla asioissa päästiin eteenpäin. Ja sitten tuli kysymys, pitäisi saada niitä, jotka jakavat nämä asiat oikein. Seurakuntanimeä henkilöt. Mä tulin apostoleiden puheille. He sanovat, että emme me voi ryhtyä siihen tehtävään. Meidän täytyy pysyä sanassa ja rukouksessa. Meidän täytyy huolehtia seurakunnan hengellisistä tarpeista. Mutta määrätään muita henkilöitä, jotka ovat pyhää henkeä ja viisautta täynnä. Ja siihen valittiin muun muassa Stefanus. Ja näin tapahtui tällainen jako. Toiset olivat erityisesti hengellistä paimennustehtävää varten, ja toiset olivat ulkonaisten asioiden järjestelyä varten. Ja sen mukaisesti alkuseurakunnassa oli kaitsijoita, jotka valvovat hengellistä toimintaa, aivan niin kuin täältä 5. luvusta luettiin. Niitä, jotka palvelevat sanassa ja opetuksessa työtä tehden. Nämä valvovat seurakunnan hengellistä tilaa. Ja nämä diakoonit, seurakuntapalvelijat, he puolestaan hoitivat seurakunnan virallisia asioita, järjestelykysymyksiä. Miten on tänä päivänä? Esimerkiksi tässä seurakunnassa.
Minä tiedän, miten tässä seurakunnassa on käytäntö, niin kuin meidän yhdyskuntamme muissakin seurakunnissa. Meillä on nämä molemmat veljesryhmät yhdistetty seurakunnan vanhimmistoon. Siinä on niitä, jotka palvelevat nimenomaan sanassa. Ja sitten siinä on niitä, jotka ovat enempi talouselämän ihmisiä, jotka hoitavat näitä käytännön asioita. Ne ovat molemmat yhdistettyinä meidän vanhimmistoon. En tiedä, onko tämä yhdistelmä nyt sitten paras mahdollinen alkuseurakunnassa. Ne kulki kahdella eri nimikkeellä. Ja tuntuu siltä, laskisin tämän oikein sydämelle ajateltavaksi ja punnittavaksi, eikö olisi hyvä, että samalla tavalla kun on virallisten asioiden tähden seurakunnan vanhimmiston kokouksia, että olisi myöskin samalla tavalla hengellisiä kokouksia, jossa vanhimmat kokoontuvat tutkimaan, mikä on Jumalan sana meidän seurakunnallemme, mitä Pyhä Henki tahtoo seurakunnalle puhua. Ja sanoisin, että eräs suunta siihen päin on myöskin tämän seurakunnan keskellä veljeskokouksissa. Siellä tutkitaan yhdessä sanaa, pyritään löytämään hengellistä syvyyttä. Alkuseurakunnassa tämä oli keskeinen. Apostolit pysyvät jatkuvasti sanan tutkimisessa, jotta heillä olisi antaa seurakunnalle sitä, mitä Jumala on heille antanut. Ja me ymmärrämme, miten tärkeää tämä on. Että Jumalan henki näin pääsee puhumaan ja vaikuttamaan. Kun nyt ajattelen näitä tällaisia virkoja ja niiden täyttämisiä, minun mieleeni tulee esimerkkinä mainitakseni tuollainen paimenen mieli, miten se näkyi vanhassa apostoli Johanneksessa. Olette kuulleet tämän esimerkin ehkä ennenkin, mutta minun sydäntäni se on siunannut siitä lähtien, kun sen ensi kerran kuulin. Se voi olla legendaa, mutta se sopii hyvin tämän apostoli Johanneksen elämään. Kerrotaan, että siellä vanhoilla päivillään hänhän joutui korkeassa iässä yli 90-vuotiaana karkotetuksi muun muassa Patmossaarellekin. Tämä sitkeä Jumalan palvelija vielä vanhuudessaan oli elinvoimainen ja terävä ja kykenevä ottamaan vastaan Jumalan ilmoitusta. Mutta noilla vanhoilla päivillään hän tuli eräälle vuoristoseudulle, jossa toimi pieni seurakunta. Ja siellä vuoristoseudulla hän sitten, kun hän oli evankelista olemukseltaan, hän halusi etsiä ihmisiä Jeesukselle. Niin hän sai käsinsä siellä sellaisen nuorisojengin, jolla oli oma johtajansa, joka teki pientä rosvousta ja pahaa. Siitä oli kehittymässä melko hankala porukka, aivan niin kuin niitä tänäkin päivänä on. Mutta sillä rohkeudella, mikä hänellä oli, hän tarttui tuohon asiaan kiinni ja tarttui siihen jengin porukan johtajaan. Ja Jumalan voimalla ja Pyhän Hengen rakkaudella lämmöllä hän taivutti tämän nuorukaisen Kristuksen jalkojen juureen, jossa se itki ja antoi elämänsä Jeesukselle. Ja tämä apostoli johdatti hänet näin sisälle Jumalan tuntemiseen. Ja sen jälkeen hän otti tämän nuoren miehen mukaansa ja toi hänet sinne seurakunnan paimenten keskelle ja sanoi näille yhdelle näistä paimenista, hän sanoi, että kuule, minä jätän tämän nyt sinun huostaasi. Pidä huolta tästä lampaasta, jonka minä olen löytänyt. Paimen halusi pitää huolen ja esitteli lampaan tähän ja sanoi, pitäkää nyt huoli tästä. No sitten meni aika, menikö vuoden päivät. Ja hän tuli kierroksellaan jälleen takaisin samalle paikkakunnalle. Ja ensimmäiseksi hän kysyi, missä on se nuori mies, jonka minä annoin sinun huostaasi paimennettavaksi. Ja silloin tuo paimen veli sanoi, että valitettavasti hän lähti pois, että en kyennyt häntä pitelemään. Johannes sanoi, että missä hän on? Hän on siellä ylhäällä vuoristossa porukkansa kanssa. Kyllä minä suurin piirtein tiedän, missä päin se porukka on. Kyllä ne tiedetään, missä jengit majailevat, mutta eipä ne arvaa kaikki mennä ollenkaan. Johannes sanoo, minä menen sinne. Ja niin hän lähti kiipeämään vuoristoon. Hän kulkee ja kulkee. Tuo vanha mies sinne ylös. Ja lopulta tulee sinne tasanteelle, missä se jengiporukka on. Ja lähestyy heitä rohkeasti. Ja kun tuo joukon johtaja näkee hänet, hän juoksee Johannesta vastaan ja lankeaa hänen jalkojensa juureen ja polvistuu ja itkee hillittömästi. Vanha Johannes ei nuhtele häntä, laskee kätensä vain hänen päällensä ja sanoo, kuule, minä tulin hakemaan sinut takaisin Jumalan yhteyteen seurakunnan keskelle. Ja niin hän tuo tullessaan sen nuoren miehen uudestaan sinne ja panee hänet uudestaan tämän paimenen eteen ja sanoo, että pidä nyt parempi huoli hänestä, älä enää päästä häntä karkuun. Kun Jumala antaa paimenia, niillä on
paimenen mieli. Ja me tiedämme, että Jumalan seurakunta tarvitsee tällaisia, jotka paimentavat sitä, jotka huolehtivat sitä laumasta. Ja mielestäni sitä asiaa voisi hiukan vielä terävöittää sillä tavalla, että seurakunnan vanhimmille jaettaisiin seurakuntaryhmiin, että jokainen tietäisi, kuka kuuluu minun laumaani, kuka kuuluu minun ryhmääni. Ja niin kuin hän tulee sunnuntain kokoukseen, hän katsoo, jaha, onko minun lampaani paikalla, ja hän merkkaa muistiin, kuka puuttuu. Ja kun tulee iltakokoukseen tarkistaa, aha, se on nyt paikalla, sitten on aamulla, ja tuo, mutta tuo puuttuu koko päivän, missä se mahtoi olla. Hän tulee kotiin, hän ensimmäisenä ottaa puhelimeen ja soittaa. Tai jos ei ole puhelinta, ei jommalla kummalla, niin hän menee sieltä kautta, menee katsomaan, mitä hänelle kuuluu, ja sanoo, kuule, kun sinua olet kokouksessa, mitenkä on asiat, kuinka sinä voit, onko suhteesi Herraan kunnossa, niin edelleen. Tämä on paimentamista, eikö niin? Tämähän on paimentamista. Näin äiti huolehtii lapsistaan. Näin Jumalan henki huolehtii seurakunnasta. Näin Herra haluaisi, että mekin huolehdimme toinen toisestamme. Ja nyt tietysti joku ajattelee, että no niin, voisin osoittaa sormella niitä vanhimpia, hoitakapas tehtävänne. Mutta kuulkaa, kun me katsomme kodin piiriin, niin me näemme, ja Raamattua katsomme, me näemme siellä, sanotaan, hoivatkaa toinen toistanne, niin kuin Kristuskin on teidät hoivaansa ottanut. Kun ajattelemme kotia, jossa on tusina lapsia, niin ei se yksi äiti niitä kaikkia tusinaa pysty hoivailemaan, vaan isommasta päästä ne hoivailee niitä pienempiä. Minä kysyn vain, ihan sydämen vilpittömyydellä, kuka on se ihminen, jota sinä yrität hoivailla, tukea Kristuksessa? Kuka on se nuori uskova, jonka ravinnosta yrität pitää huolta, jota yrität rohkaista käymään eteenpäin uskon tietä? Tähänhän Herra haluaisi meitä viedä. Tässä on sitten melkoinen luettelo siitä, millaisia pitäisi näiden henkilöiden olla. Sanotaan, että hänen pitää olla raitis. Siinä sanotaan myöhemmin, että ei saa olla juomari. Tämä sana raitis tarkoittaisi jotain muuta. Se tarkoittaa, että hänen täytyy olla itsensä hillitsevä. Tuollainen huomaavainen henkilö. Sitä on oikea raittius. Raitista käytöstä. Sitten hänen pitää olla maltillinen. Järkevä. Ei saa lähteä tunteissa törmäilemään asioissa. Me ymmärrämme, että tässä tarvitaan maltillisuutta. Voi miten paljon me joudummekaan opetettavaksi jo omien lastemme kohdalla, kun on kysymys kärsivällisyydestä. Miten paljon me joudummekaan opetettavaksi, jos otamme koiran koulutettavaksi. Siinä ei saa menettää malttia. Se lyö aina takapakkia heti se homma. Pitää olla maltillinen. Pitää nähdä tavoitteet, mihinkä pyritään. Ja sitten sanotaan, pitää olla säädyllinen. Sitä voisi sanoa, että se on hyvä tapainen. Sitten käytetään tuota sanaa tappelija. Se oikeastaan tarkoittaa kiisteliä. Ja kyllä me itse kukin olemme taipuvaisia vähän sanoissa kiistelemään, vaikka nyt nyrkkejä esille otettaisiin. Minä sanoin äsken, että kyllä voidaan mielipiteitä vaihtaa väkevästikin, mutta eri asia, jos henkilö on riitainen. Jos se on kiistelijä, jos se on niitä vanhan testamentin midianilaisia. Kun ruvetaan oikein riitelemään ja kiistelemään keskenään, niin silloin kaikki menee vikaan. Sellainen ei saa tällaisen henkilön myöskään olla tämän sanan mukaan. Sellainen, joka kotinsa hyvin hallitsee. Yksi asia, jonka haluaisin tähän myöskin heittää tässä yhteydessä, on tuo kysymys naispappeudesta sitten. Olen tästä ennenkin maininnut, mutta se kuuluu mainita tässä yhteydessä, koska vallan puhutaan miehistä. Meidän aikana me haluttaisiin, että naiset hoitaisivat myöskin papin virkoja. Sitä ainakin halutaan täällä suuressa kirkossa meidän lähistöllämme ja ympärillämme. Ja sitä on koetettu Ruotsissakin viedä hyvin voimakkaasti eteenpäin. Mitäs me tähän vastaisimme? Huomatkaa, meillä on hyvin yksinkertainen vastaus. Siellä Pietarin kirjeessä sanotaan, että te olette kuninkaallinen papisto. Te olette pyhä heimo. Me olemme papisto. Koko seurakunta on pyhä papisto. Minua joskus nauratti, kun tuolla Pohjanmaalla liikkuessani jotkut henkilöt sanoivat, kun ei oikein kieli taipunut, niin sanoivat, että baptistiseurakunta, että se on pappistiseurakunta. Minä ajattelin, että se sopii kyllä hyvin, että se on semmoinen pappisseurakunta, joka Raamatun mukaan sen pitäisi ollakin. Kun se on kreikkalainen vierasperäinen sana, niin se sotkee koko ajan. Aikaisemminhan silloin, kun tämä lähti liikkeelle, nimitettiin kastureiksi ja kastajiksi.
Ja sitähän se tarkoittaa, se on kastaja seurakunta yksinkertaisesti suomen kielelle käännettynä. Mutta toisaalta jokaisen Jumalan seurakunnan pitäisi tajuta olevansa pappisseurakunta, joka muodostaa pyhän papiston. Se seurakunta on toimittamassa Kristuksen ruumiin palvelusta ihmisille, jotka eivät vielä ole uskossa, kutsumassa heitä, etsimässä heitä. Me kuulumme Jumalan pelastuspartioon ja koko seurakunta on pyhä papisto. Ei Uusi testamentti tunne miespappeja. Vanha testamentti tuntee. Ei Uusi testamentti tunne miespappeja. Koko seurakunta on pyhä papisto. Ei näe eritellä miehiä ja naisia. Sen tähden ei auta puhua miespappeudesta eikä naispappeudesta, jos me olemme Uudessa testamentissa. Koko seurakunta on pyhä papisto. Mutta jokainen ymmärtää, että tämä seurakunta papisto, se toimii järjestyksessä. Ja pyhä henki antaa kullekin armolahjoja, virkoja ja tehtäviä, niin kuin itse tahtoo. Ja tämän Raamatun kohdan mukaan pyhä henki ei anna seurakunnan kaitsijan virkaa muuta kuin yhden vaimon miehelle, ja seurakunta palvelijan virkaa muuta kuin yhden vaimon miehelle. Tämä on Raamatun selvä opetusta, mutta eihän ne virat tässä kaikki ole. Näihin liittyy vain kaksi tärkeää tehtävää, joista eilenkin katsoimme luvun lopussa. Näihin liittyy opettaminen. Eikä se merkitse sitä, etteikö muut voisi mitään opettaa. Huomatkaa, emme me voi välttyä opettamasta. Jos äiti ja isä on perheen keskellä ja isä saisi vain esimerkiksi opettaa, niin ei siitä mitään tulisi. Kas kun lapset eivät opi siitä, mitä puhutaan, vaan siitä, mitä tehdään, eikö niin? Ihmiset seuraavat enemmän meidän elämäämme. Ei kukaan voi olla opettamatta. Jokainen, joka avaa suunsa myöskin puhumaan, hän opettaa määrätyllä tavalla. Mutta nyt on kysymys seurakunnan opettamisesta, Jumalan tahdon oikean opin tielle. Se vastuu jätettiin kaitsijoille. Ja toisaalta seurakunnan hallitseminen ja johtaminen, se on näillä kaitsijoilla ja se on myöskin näillä diakoneilla. He johtavat seurakuntaa. Tässä sanotaan sitten näin, että hänen pitää kyetä johtamaan ja hallitsemaan hyvin oma kotinsa. Ja jos ei hän siinä onnistu, jos se siellä on, niin kuin sanotaan, tossun alla, vaikka se olisi pehmoinenkin tossu, niin se olisi kuitenkin tossun alla. Ja semmoista ei voisi valita tällaiseen tehtävään, sillä mitä siitä olisi seurauksena? Sen tossun alla olevan miehen kautta, sillä kotona oleva vaimo alkaisi johtaa seurakuntaa. Siinähän sitä oltaisi. Kävisi niin kuin Ahabin kävi Israelissa, että Iisebel määräsi, missä tahdissa marssittiin. Ja siinä kävi Ahabin lopulta huonosti, niin kuin muistatte. Jumalan tuomio kohtasi häntä summasti ilmaan ammutun nuolen kautta. Jumalan kuoleman tuomio kohtasi Ahabia. Sen tähden, että hän kuunteli siinä asiassa vaimaansa, missä olisi pitänyt seistä Jumalan edessä vastuuta kantain. Hänen pitää kyetä hallitsemaan oma kotinsa. Ja kuitenkin tuo sana hallita, täytyisi sanoa, se ei kuulu seurakunnan vanhimmille. Heille kuuluu pikemminkin sana johtaa. Kristus hallitsee ja vanhimmat johtavat. Ja minkälainen on tämä johtamisen idea? Se, että he näyttävät esimerkillään ja elämällään, miten tehdään. Kun israelaiset ovat käyneet näitä suuria sotiansa, heidän esimerkiksi tankkiprikaatinsa johdossa siellä ollut komentaja ensimmäisessä tankissa. Ei niin, että komentajat ovat takana ja sieltä määräävät ja hallitsevat, ei, vaan ne, jotka ovat vastuussa ja komentajina, he menevät siellä hyökkäyksen keulassa. He näyttävät esimerkkiä, miten mennään. Joku sanoo, että siinä tuhlataan silloin korkea-arvoisia upseereita, kyllä. Mutta uusia miehiä on valmiina astumassa riviin. Ja tämä on ainoa tapa käydä tehokkaasti sotaa. On helppo takapäin komentaa miehet tuleen, jos he tuhoutuvat. Mutta kun menee sinne oma nokka edellä, niin silloin ajattelee vähän viisaammin sitä, mitä taistelussa myöskin voitetaan ja mitä siinä menetetään. Ja tämän mukaisesti myöskin Jumalan seurakunta toimii. Se, joka on seurakuntaa johtamassa, hän kulkee edellä. Aivan niin kuin Jeesus sanoi, minä olen hyvä paimen. Ja hyvä paimen antaa henkensä lammasten edestä. Ja lampaat seuraavat paimenta. Ei paimen aja lampaita edellään, vaan hän kulkee itse niiden edellä ja ne seuraavat häntä. Se, joka ajaa lampaita edellään, se on teurastaja.
Mutta paimen kulkee itse niiden edellä ja kutsuu niitä. Ne tuntevat hänen äänensä. Tässä on meille haastetta. Myöskin kodissa isälle ja äidille kulkea edeltä oikealla tavalla. Lapset seuraavat. Seurakunnassa kulkea edellä oikealla tavalla, niin nuoremmat uskovat seuraavat perässä. Näin tämä asia menee yksinkertaisesti. Tämä on sitä raamatullisen seurakunnan toimintaa. Tässä sanotaan myöskin näin, että tämän seurakunnan kaitsijan ei saa olla äsken kääntynyt, ettei hän paisuisi, ettei hän ylpistyisi. Täytyisi aina varoa sitä, ettei äsken kääntynyttä liian paljon koroteta, ettei hän ylpistyisi. Hän voisi joutua paholaisen tuomion alaiseksi, niin kuin sanotaan. Mikä oli paholaisen tuomio? Siitä kerrotaan meille muun muassa Hesekielin 28:17. Sanotaan, sinä ylpistyit omasta kauneudestasi ja halusit tulla jumalaksi. Se oli Luciferin lankeemus. Ja sama ylpeys asui jokaisen ihmisen luonnollisessa olemuksessa. Augustinus jo aikanaan sanoi, että kaikkien syntien perussynti ja äiti on ylpeys. Ja tänäkin iltana, kun Jumalan henki kehoittaa ja rohkaisee sinua tulemaan Kristuksen tykö, saadaksesi löytää elämääsi Jumalan rauhan, niin kuin veljemme täällä todisti, kokea sen uuden elämän ja löytää sen Jumalan seurakunnan todellisen yhteyden sinun sisimmässäsi, sinun suurin ongelmasi on sinun ylpeytesi, eikö niin? Se on se suurin ongelma. Kun ylpeys on voitettu, niin voidaan tulla vapaasti Jeesuksen ristin juurelle ja kokea hänen armahduksensa, pelastuksensa ja apunsa. Sitten sanotaan vielä, että hänellä pitää olla hyvä todistus, ettei hän joutuisi paholaisen paulaan. Mitä se tarkoittaa? Katsokaa, jos meidän elämässämme ei ole asiat kunnossa, meidän todistuksemme ei ole kunnossa. Minä kuulin eräällä paikkakunnalla, joku henkilö oli sanonut näin. Hän oli kuullut, että edes hänen tuttavansa oli tullut uskoon. Hän oli sanonut välittömästi näin, jaa, jos se kaveri on tullut uskoon, niin kyllä sillä kohtaa on asiaa minunkin puheelleni. Ja jos se kaveri on tullut uskoon, mutta sillä ei ole asiaa tämän henkilön puheille, niin me ymmärrämme, että hänen uskon todistuksensa kärsii silloin haaksirikon. Ja hänen elämäänsä jää selvittämätön asia, ja se on kuin käden ripaa paholaiselle, josta se pitää kiinni. Onko sinun elämässäsi jokin asia, joka on selvittämätön, jota ei ole Jeesuksen verellä puhdistettu, jota ei ole ihmisten kanssa selvitetty, se on kuin käden sija paholaiselle, se pitää siitä kiinni. Ja sinä olet paulassa, olet tarttunut ansaan. Sen tähden pitää kiireesti päästä siitä eroon, jotta tulisi vapautetuksi kulkemaan vapaana Jeesuksen seurassa ja yhteydessä. Näistä palvelijoista, kun puhutaan, joidenka tulee olla sellaisia, jotka puhuvat vain yhtä asiaa, ei kaksikielisiä, edessä yhtä ja takana toista. He eivät saa olla lipeviä kieleltään. Heidän ei saa olla ihmisten suosion kalastajia. Heidän pitää olla sellaisia tyyppejä, kuin oli aikanaan Lars Levi Lestadius. Kun ajattelin tätä palvelijaa ja palvelemista yleensäkin, niin mieleeni tuli tuo Lestadius, joka oli hyvin teräväsanainen, suorasanainen julistaja. Hän puhui rohkeasti, mutta hän rakasti myöskin sitä laumaa. Eräänä päivänä hän antoi oman todistuksensa siitä, millaisena hän kokee olla Jumalan palvelija. Ja hän sanoi, että hän on ottanut opikseen tuosta poromiesten koirasta, lappalaiskoirasta. Ja hän sanoi, että minä koen olevani niin kuin tuo lappalaiskoira. Siellä se työskentelee siihen aikaan, kun ei ollut moottorikelkko. Siellä se työskenteli kyllä tänäkin päivänä, mutta silloin oli paljon välttämättömämpi. Lauman ympärillä. Se juoksee ympärinsä ja pitää sen porotokan koossa. Ja kun se päivän siellä juoksee, niin se on uupunut. Illalla se sitten siellä hangilla juostuaan nuolee niitä verisiä käpäliään siellä oven pielessä ulkona. Se on urakkansa tehnyt. Ja sitten hän sanoi näin. Sitten saattaa kuulua sieltä sisältä tuvasta huoneesta ääni, kun isäntä sanoo vaimollensa, että mitä jos minä menen ja päästä sen koiran sisälle.
Ja Lestadius sanoi, näin minäkin toivon, kun minä olen tehtäväni suorittanut ja olen kerran Jumalan portin pielessä työni tehneenä. Minä odotan, että Jumala armosta sanoo, mitä jos minä menen ja päästän sen koiran sisään. Jeesus sanoo, kun olette tehneet kaiken, mitä teidän on käsketty tehdä. Sanokaa, me olemme vain ansiottomia palvelijoita, jotka teimme sen, mitä meidän pitikin tehdä. Kaiken tämän keskellä ei ole ansioitumisen tuntoa. Kaikki on vain arvoa, armoa. Ja silti tässä sanotaan, jotka uskollisesti palvelevat tehtävissä seurakunnassa, he saavuttavat kunnioitettavan aseman ja suuren pelottomuuden. Kiitos Jumalalle. Herra tarvitsee tällaisia henkilöitä. Ja kuule, tämä kutsu näihin tehtäviin on auki sinunkin elämääsi. Eivätkä nämä ole ainoat tehtävät Jumalan seurakunnassa, jossa voidaan saada hyvä asema ja suuri pelottomuus uskossa, kun nähdään, että Jumala toimii. Kun nähdään, että Jumala on uskollinen. Kun nähdään, että Jumala ei meitä hylkää eikä jätä. Me uskallamme käydä uskon yrityksiin. Ja sen tähden tänäkin iltana minäkin uskallan rohkaista ketä tahansa, joka koe tarvetta tulla Jeesuksen tykö ja ristin juurelle. Minä uskallan rohkaista sinua, tee päätöksesi, lähde rohkeasti liikkeelle. Jeesus Kristus on sama tänä päivänä. Voin suurella pelottomulla sanoa, hän vastaa sinun tarpeisiisi. Hän auttaa sinua tänä iltana, kun sinä tulet hänen tykönsä. Kiitos Jumalalle. Tästä palvelemisesta olisi paljon sanottavaa. Viittaan vain, luulen, että aika alkaa olla jo meiltä mennyt. Mutta viittaan tänne roomalaiskirjeen 6. lukuun, jossa sanotaan hyvin selvää tekstiä. 16. jae. Ettekö tiedä, että kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoita te olette, jota te tottelette, joko synnin palvelijoita kuolemaksi, iankaikkiseksi kuolemaksi, tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synnin palvelijoita, nyt olette tulleet sydämestänne kuuliaisiksi sille opin muodolle, jonka johtoon te olette annetut, ja että te synnistä vapautettuina olette tulleet vanhurskauden palvelijoiksi. Yksi kysymys vain. Oletko sinä tullut synnistä vapautetuksi? Muutoin et voi olla vanhurskauden palvelija, muutoin kuin synnistä vapautettuna. On järkyttävää, jos seurakunnissa on seurakuntien vanhimpiin verrattavia henkilöitä kirkkovaltuustossa tai muissa seurakuntien johtavissa asemassa on henkilöitä, joidenka elämä ei ole tullut vielä synnistä vapautetuksi. Eivät he voi olla Herran palvelija.